Valitse oikea ajattelutapa ja olet matkalla kohti mielekkäämpää elämää. Oletko koskaan miettinyt, miksi joku toinen saavuttaa jotain, mutta sinä et? Miksi muut onnistuvat ja sinä epäonnistut? Miksi joku ihminen ei stressaa jostain asiasta yhtään ja sinä taas aivan kauheasti? Miksi on vaikea mennä porukkaan, jossa ei osaa niin paljon kuin muut? Miksi mikään ei tunnu elämässään muuttuva, vaikka kehität itseäsi jatkuvasti? Itselläni on ollut aivan samanlaisia ajatuksia aikaisemmin. Uuden opiskelu ei ollut minulle koskaan se vastenmielisin juttu. Tykkään lukea ja kuunnella mielenkiintoisia luentoja. Sen sijaan epämukavuusalueeni on aiemmin alkanut siitä, missä mahdollisuus epäonnistua on alkanut, eli siitä uusien asioiden toteutuksesta. Olen lukenut kasvattaen itsensä kehittämisestä kertovia kirjoja, lukenut artikkeleja ja kuunnellut tunteja podcasteja. Olen ajatellut olevani tehokas ja kehittäväni itseäni. Todellisuudessa se mitä tein ei suuresti kehittänyt minua, sillä luettelun toisen kirjan siirryi sujuvasti seuraavaan. Siitä jäi välistä se tärkein pointti, eli opittuja asioiden vieminen käytäntöön. Ja jos kävikin niin, että olin alkamassa toteuttaa jotain, innostukseni jälkeen oli inspiroitunut hetken aikaa, kunnes mieleen tuli ajatus, entä jos en onnistukaan. Näin ollen vedin aiemmin johtopäätelmän, että se vasta olisikin noloa, jos muut huomaisivat, että en onnistunut. Sitten en tehnyt mitään uutta, vaan jatkoin samalla vanhalla tyylillä. Siinä asenteessa oli vielä moni asia, kuten A. Mitä ihmeen väliä on sillä, mitä joku toinen ajattelee, B. Miksi ajatella mitä käy, jos epäonnistuu, miksi ajattele mitä käy, jos onnistuu, ja C. Jos toistaa koko ajan menneisyyttä, ei voi saavuttaa mitään uutta. Nykyään olen iloinen, että olen oppinut tunnistamaan tilanteet, jos ajattelutapaa ottaa valla ja tiedän, miten taklata itselleni ja haluamallenne tulevaisuudelle epäedulliset ajatukset. Miksi meille sitten tulee näitä ajatuksia? Vastaus on meidän aivojen tavassa toimia. Meille ihmisille on aikien saatossa kehittynyt 3 aivoaluetta. Se kaikkein primitiivisin aivojen alue oli jo liskoilla, ja niitä kutsutaankin liskoaivoiksi. Tämän lisäksi on tunneaivot, eli alue, jonka avulla me tunnetaan muun muassa vastuuta. Jotkut nimittävät tätä osaa nisäkäs aivoksi, sillä se osa-alue löytyy kaikilta nisäkkäiltä. Se mahdollistaa muun muassa sen, että me ymmärrämme pitää huolta meidän jälkikasvusta. Sammakko vähät välittää, jos jotkut sen nuijapäästä tulee syödyksi. Kissa taas sen haluaa pitää huolen poikasistaan ja yhden menettäminen ei ole samanlainen pala kakkua kuin sammakolla. Sitten meillä ihmisillä on lisäksi aivokuori, joka on jaettu erilaisiin osa-alueisiin. Niiden vastuualueiden mukaan meidän aivon etuosassa on etuotsalohko, joka vastaa ylemmästä älyllisestä toiminnasta. Se on se, joka tekee meistä ihmisiä, jotka pystyvät ratkaisemaan ongelmia sekä suunnittelemaan ja ennakoimaan asioita. Se on myös se alue, jossa kaikki hyvät uudet ideat syntyvät. Ajatukset mieleisestä tulevaisuudesta ja suunnitelmat näiden ideoiden toteuttamiselle. Jos muutos olisi helppoa, kaikkihan se tekisi. Seuraavaksi me pureudutaan siihen, että miksi muutos on vaikeaa. Kun me saadaan superhyvä idea ja innostutaan siitä, se tapahtuu siinä etuotsalohkossa. Sitten meidän liskoaivot saa tiedon ja siellä alkaa jumalaton vastustus. Meidän liskoaivot nimittäin haluavat välttää kipua, etsiä nautintoa ja olla tehokkaita. Ennen kaikkea he haluavat pitää meidät elossa ja niiden mielestä tehokkain tapa pitää meidät elossa on toistaa sitä mitä olemme menneisyydessäkin tehneet, koska senhän on oltava meille hyväksi, koska olemme hengissä. Aivoillamme ei ole kokemusverrokkia tästä uudesta ideasta, joka takaisi, että hengissä voi säilyä. Primitiiviset aivomme aina etsivät mahdollista vaaraa ja havattuaan tekevät kaikkensa välttääkseen. Tärkeä taito tuhansia vuosia sitten. Ja tietyissä määrin toki vielä tänä päivänäkin, kuten nykyään, ne toimivat monessa tilanteessa meidän etujemme vastaisesti. Hienoa tässä on se, että määrätietoisesti toistamalla niitä meille uusia ja aivoille superpelottavia asioita, niistä tulee pikkuhiljaa aivoille tuttuja ja turvallista. Sitten siitä vastaan ei tarvitsekaan taistella, siitä tulee uusi tapa ja rutiini. Koska ihminen on laumaeläin, meillä on myös tosi tärkeää kuulua joukkoon. Entisaikaan oman tien valinta ja laumasta erottaminen tarkoitti automaattisesti kuolemaa, jota vastaan liskoaivosi taistelevat. Nykyään ei onneksi oman tien valinnassa kuole, vaan voi olla reilusti sitä mitä haluaa. Täytyy vain todennäköisesti nähdä hieman töitä, että saa omat liskoaivonsa hiljaiseksi. Itsensä nolaminen muiden edessä liittynee tähän samaan sarjaan, mutta mitä kauhea siinä nolamisesta sitten voi seurata? Hetkellinen häpeän tunne ja mahdollinen hyvä tarina kerrottavaksi illanviettoihin. Me käydään myös jakso myöhemmin tuosta häpeäkulttuurista, ja se on myös tähän liittyvää. Nyt todennäköisesti ymmärrät, miksi muutos on usein meille ihmisille todella hankalaa.
Muuttumattomuuden asenne ja ajattelutapa. Ajattele, että älykkyys pysyy aina samana, joka johtaa haluun vaikuttaa aina fiksulta ja sen takia taipumukseen välttää haasteita, puolustautua tai antaa helposti periksi, pitää vaivan näköä kannattamattomana ja jonain vielä pahempana jättää hyödyllinen kielteinen kritiikki huomioimatta, kokee muiden menestyminen uhkana. Tämän seurauksena he saattavat pysähtyä kehityksessään varhaan ja saavuttaa vähemmän kuin mihin he olisivat pystyneet. Kasvun asenne ja ajattelutapa. Ajattelee, että älykkyyttä on mahdollista kehittää, johtaa halun oppia ja sen takia taipumukseen, ottaa haasteet havosyli vastaan, olla antamatta periksi takaiskujen sattuessa, pitää vaivan näkemistä tienä mestaruuteen, ottaa opiksi saamastaan kritiikistä, innostua ja ottaa opiksi toisen menestyksestä. Primitiivisten aivojen huutelun, kuuntelu ja totteleminen vie kohti muuttumattomuuden asennetta. Meillä on kaikilla näitä molempia ajattelutapoja, mutta koska se muuttumattomuuden ajattelutapa ei ole hedelmällisen tavoitteiden toteuttamiselle, on siitä hyvä oppia hallitsemaan. On muuten huojentava tieto, että meillä kaikilla on molempia ajattelutapoja. Kun ymmärrämme tämän, osaamme ymmärtää myös kanssaihmisemme paljon paremmin. Tähän loppuu vielä vinkit. Hallitsemalla muuttumattomuuden asennetta vahvistat itse asiassa olevaa kasvun asennetta. Ensimmäinen. Hyväksy muuttumattomuuden asenne itsessäsi. Tämä ei ollut helppo itselleni. Jep, mä oon välillä osa heti, enkä uskalla yrittää uusia tapoja epäonnistumisen pelossa. Jätän mieluummin sanomatta, etten vain nolaa itseäni, jos vaikka tiedäkään oikeaa vastausta. Ehkä vaikutan typereiltä juniorilta. 2. Opettele huomioimaan, missä tilanteessa tuo asenne pyrkii ottamaan vallan ja miten. Kirjoita tilanteet itsellesi ylös. Älä vain ajattele niitä, vaan kirjoita. Se on konkreettisempaa. Itsellinen asenne iskee tilanteessa, jossa menen porukkaan, jossa on itseä kokeneempia ihmisiä. Joudu pakottamaan itseni puhumaan heille silläkin uhalla, että paljastan kokemattomuuteni jossain aihealueessa. Mieti tapoja, joilla voit päästä yli tuon asenteen iskiessä. Usein jo se, että tunnistat tilanteet, joissa asenne yleensä iskee, auttaa taklaamaan ne. Ota muuttumattomuuden asenne ilolla vastaan ja toimi kuten olet päättänyt. Olet nyt tiedostanut, että tuo asenne iskee erilaisissa tilanteissa, joille hyvin tyypillinen yhdistävä tekijä on uusi asia. Tiedät, että kehittääksesi elämäsi sinun tulee tehdä uusia asioita, jotka poikkeavat vanhoista tavoistasi. Näin ollen voit olla varma, että kun lähdet kohti tavoitteitasi, tuo asenne hyppää esiin. Älä pelkää sitä, koska sinulla on jo se itse päättämäsi tapa käsitellä sitä. Kun se asenne tulee, tiedät, että olet tekemässä jotain uutta, joka vie sinut lähemmäksi tavoitteitasi ja uskallat mennä rohkeasti kohti sitä. Jotta pystyt palaamaan näihin askeleihin myös myöhemmin, pinnaa ihmeessä tämä video sinun suosikkivideoisi. Muista tilaa kanava, niin et missaa mitään jatkossakaan. Peace and out.